kortsuja paketillinen. Vain 6000. Kyllä. Onks mulla yhtään kortsuja? Ei ole yhtään. Ei meilläkään. Mutta hei. Tuota perse, okei, joo. Joo. Voi vittu. Kuka herätti mut kesken pornounien? Voi vittu, penikat. No sekaisin kaikki. Pappakalla mulla on kirja sulle. Mitä? Mitä vittua? Pornoa, persettä, munaa, 6 tonnia. Voi saatanan penikat. Mä näen rahaa kumminkin. Täältä tulee kolikoita, ottakaa koppi. Yksi tänne. Haha, vitun paska. Rahat tänne. Kling kling. Homolan pakki. Okei. Klaps, klaps. Klaps. Olen ovela poika. Link. Ei, vitun paska isä. Mitä näkyy? Vittu mä menin nukkumaan. Hei. King. Oi vittu mitä homma.